Mä oon Freevlog ja tänään mä esittelen teille mun maalauksia. Ja ne ei oo silleen niinku vanhoja, tai jos sanaisit ne on vanhoja, mutta ne ei oo silleen niinku 5 vuotta sitten piirrettyjä, vaan ne on niinku, osa näistä on viikko sitten piirrettyjä tai tänään piirrettyjä ja osa näistä on 2 vuotta vanhoja. Joten joo, mennään videoon. Wow! Joo. Onnistuu. Ja sit menen on... Sori, mun ääni on ihan mennyt, mutta kun mä vähän kipeen. Ja sit menen maalaus tässä. Tää on siis musta. Mä maalasin tän ekaksi mustas. Nää suurin osa, tai siis oikeastaan kaikki on maalattu vesiverellä siis. Eli siis tää on musta pohja. Tässä maalauksessa. Ja sit mä pistin tohon silloin, että vedin sit silleen, jos tää suuri kyllä. Niin mä pistin siihen valkoisia niin kuin tähdiksi. Sitten mä pistin tommosia jotain tähtipölyjuttuja tai jotain tuohon. Niin. Mun mielestä on aika hieno. Mä en tiedä. Mä piirsin tämmösen toisenkin, mutta mä en nyt löytänyt sitä. Ja se onnistui paremmin kuin toi. Mutta mennään seuraavaan. Seuraava maalaus on tässä. Tää on siis semmoinen... Miksi sitä? Kuitenkin semmoinen, mitä näkee jossain piirretyissä, semmoinen, että tossa on niinku eri värisiä maalaa. Tää ei ole kovin ihmeellinen, mutta mä tykkään silleen piirtää semmosia niinku yksinkertaisia. Niinku tääkin. Tai tää oli kyllä aika hieno toi avaruusjuttu. Mut mä tykkään piirtää tommosia yksinkertaisia. Seuraava piirustus tai maalaus. Toi on muuten hieno. Toi. Niin seuraava on tämmönen puhekupla, missä lukee hello ja sit siinä on huutomerkki. Jos ette tiedä, niin hello tarkoittaa siis englanniksi, tai siis suomeksi, en mä tiedä. Mutta kuitenkin se tarkoittaa moi tai hei tai jotain semmoista. Ja sitten mä pistin tohon sydämeen. Mun mielestä on sydämeen. Koska se on mun nimi. Mä en nyt onnistanut tässä seuraskoliffiin, mutta kello. Joo, mennään seuraavaan. Tää seuraavakin on näitä, se on tosi yksinkertaisia, mutta kivoja. Eli siis tässä on paistinpannu, jossa on kananmuna. Mun mielestä on aika hieno silleen, niin kuin oikeasti hieno. Koska mä onnistuin tekemään tuon silleen niin kuin aidon näköisesti. Koska yleensä mä teen sen niin kuin, silleen, että mä tein tosta yli pelkän pallon tai jotain semmoista. Mutta seuraava on tässä. Tää on siis emoji, joka nauraa silleen ihan perus silleen hei. Mun ääni on siis oikeesti ihan hirveä. Tämmönen. Ja mun tää pitää ottaa tää nyt. Tän mä maalasin eskarissa, tää on aika kasee. Tämmönen. Eli tossa on sateenkaari. Ja sit mä tein samalla tekniikalla kuin sen avaruus. Siis tämän maalauksen. Niin mä tein samalla tekniikalla tähän nää läntit. Eli siis tein silleen. Joo, mä tiedän, mä oon tosi hyvä selittää. Mut joo, jotenkin. Sitten seuraavana on tämä. Tää on siis silmä. Ja tää on taas näitä yksinkertaisia. Mut kun mä tykkään maalata ja piirtää tämmösiä. Eli tämä video oli tässä. Toivottavasti tikkasit. Jos tikkasit, muista painaa sitä yläpekkua. Ja tilata mun kanavaa ja jakaa näitä videoita kavereille. Ja se olisi moikka!